Viimeisin Krapularata Vol 3.0. Kyllä. Laitetaan Facebookiin. Ja oot vaan. Oi, hyvä. Ja korjaa. Aika sun perustempoa 4 hitaa. Säilytä. Näin, hyvä. Nyt huolellinen kaare sille. Et oikase. Noin huolellinen kaare. Rauha. Hyvä. Oikein ja korjaa. Oikein. Suora hevonen. Hyvä. Oikein ja korjaa pehmeästi istu. Näin. Ja sit säilyt rytmin, ei taaksepäin liikaa. No ei haittaa, jos sä tuossa lähelle oot vaan rauhassa ja odotat, että se lähtee hyppyyn, et me ite liian hätäisesti mukaan. Hyvä, oikein hyvä. Hyvä, oikein linjaa.